tosiaan edes kerran käynnillä saisi pari hyvää EV-vetyksiä, niin yhdessä kohti tuli kyllä itsellä kaverille jännät energiat. Nyt selvästi on niin jotakin. Ottiko joku? Joo, kyllä vaan niin jo tänne päin vetää, että joku tässä on, tää on. No siinä on se vanha putka siellä alla. Se, kyllä on, joo. Tuliko joku auto? Kuuliko sen kopin? Askeleet. Kyllä se kuuluu. Kuulin. Askeleet. Saattaa aktivoitua tuolla kertaa, kun käytiin siellä. On takana. Sanoa nyt. Sanokaa nyt. Mä en tässä kauan kokeiltu. Tässä kuulla menee jalat. Jalat kostaisiko ihan vetelässä. Joku on nyt apina niskassa. Tuleeko sieltä kuolee? Vesku on samaan aikaan. Käykää mun päälle, paskiois! Ja tuolla Vesku on näin tuolla. Kenen pitää kuolla? Teidän mielestä. Jaha. Paljon te uhkailette, mutta ei teissä mihinkään oo.
vesivedet jalkoihin. Miksi vedet jalkoihin? Se kuristaa joku tässä. Tämä on kova paikka. Kuka himmaa kuristaa? Tuli hiljaa kaudin. Joo. Jeesus on kovin. Haistatteli. Haistatteli siihen. No. Saatko haistaa?